tarkistaa Kenon voittonumerot. 43, 37, 31, 69, 30, 20, 41, 2, 11, 44, 63, 53, 5, 59, 42, 27, 23, 17, 51 ja 38. Tässä olivat tämäniltaiset Kenon numerot. Onnea voittajille! Uudet voittonumerot jälleen huomenna ilta 8 jälkeen. Musiikki-DVD markkinoille puskevat kaikki artistit Robbie Williamsista kätkättiin. Onhan se aina lisäarvoa, kun tulee kuva mukaan eikä pelkkä ääni. Osallistu kilpailuun netissä. Ei mitään tietoa. En uskalla arvata. Jään tähän. Sä ajattelit kävellä kassan kautta. Niin mä ajattelin. Aloin jänistä. Hyvät joulut. Höpsistä. Pitää vielä vähän miettiä. Muuta ei oo. Ei ole paha sekään. Jo tais löytyä. Mieluinen ajopeli. Nelonen jatkaa laadukkaan brittidraaman parissa. I'm not having that man at your wedding. Sunnuntain alkuillassa nähdään sukusaaga Blue Dove, sirpaleinen tarina. Ja maanantaisin You're okay to meet him. Hypnoottinen thrilleri Viaton todistaja. What a bloody mess. Joulun minisarjat Nelosella. Hyvää joulukuista lauantai-iltaa sinne kotikatsomoon ja tervetuloa mukaan Nelosen leffaputken lumoihin. Seuraavan parin tunnin ajan jännityksestä vastaa kourallinen Hollywoodin parhaimmistoa, kun estraadille astuvat muun muassa Paul Newman, Susan Sarandon, Gene Hackman ja Reese Witherspoon. Ohjaajan jakkaralla istuu muuten Robert Benton, jonka uusin ohjaus Ihmisen tahra pyörii parhaillaan elokuvateattereissa. Viihtyisää leffailtaa. Carlsberg. A 150-year journey has taken it to over 140 countries, where it has made friends with millions of people. Now it's here to quench your thirst. Carlsberg, probably the best beer in the world. Vihloiko hampaita? Ei ongelmia, jos käytät Sensodyne hammastahnaa. Mutta jos lopetat käytön, Sensodyne hammastahna antaa todistetusti tehokkaan suojan vihloville hampaille. Käytä Sensodynea aina, kun harjaat hampaasi. Saat tehokkaan suojan sekä vihlontaa että karjesta vastaan. Kokeile Sensodyne Vitalia, joka vähentää hampaiden vihlontaa ja ien ongelmia, ja jossa on raikas eukalyptuksen maku. Nyt esittelemme uuden minitukin. Miksi se on niin pieni? Koska sinun suusi on vain tämän kokoinen. Uusi minituk, paljon enemmän kuin suolakeksi. Miten yksi partakone voi taata tarkan ajon, vaikka kaikkien kasvot ovat erilaiset? Braun Aktivaattorin ainutlaatuisessa uudessa teräverkossa on tuhansia erimuotoisia aukkoja, joiden ansiosta eri suuntiin kasvavat partakarvat voidaan ajaa tarkasti. Automaattinen huoltokeskus takaa parhaan puhdistustuloksen. Brown Activator. Löydätkö paremman? Ensin poltetaan jotain. Silloin syntyy lämpöä. Lämmön avulla saadaan aikaa sähköä, mutta jäljelle jää vielä aika paljon lämpöä. Eikö se kannattaisi käyttää hyödyksi? Parhaat keksinyt ovat kaksinkertaisia. Jalopeeno, pitasämpylä ja mehevä kebab-pihvi ei jätä ketään kylmäksi. Kebab-hampurilainen. Nyt vain 3,5 euroa. Hesburger!
kissa vie kielesi, hanki DNA Rebate. Et jää puhumattomaksi. Tunnelmallisiin jouluhetkiin Pallikin presidenttikahvi sekä Älluun perinteiset piparkakut. Nyt pysyvästi edulliseen hintaan. K-City Market. Tämä on mainoksen häntä. Suosittu Chicken Flatbread on tullut takaisin. Chicken on kanaa. Nami nami. Syökää sitä joulukuussa. Mäkkärissä. Syökää kanaa. I'm loving it. Nopea numeropalvelu. Cookie? Olisiko friikkiä vaihtaa osia mutsin kanssa? Yllättäen saisit mutsin rahat. Cool. Don't even think about it. Ja hänen valtansa. Where is Harry's school? Oh, he can walk from here. It's 20 blocks. Run fast. I'm driving. Do you have your permit? Perjantai on pahin. Ensi ilta 19. joulukuuta. Viikolla voitin lottokierroksella 5 oikein. Ajattelin, että otetaan 7 ensi viikolla. Ja niinhän siinä kävi. 3,1 miljoonaa kilahti tilille. Ostin perheelle uuden talon, molemmille uudet autot. Ja nyt on vähän varaa pitää lomaakin. No elämä jatkuu. 2 päivää kerrallaan se yö vaan välis, niin kuin vaaritapas sanoo. Nuukailemaan ei enää tarvitse ruveta. The Osbournes, maanantaisin nelosella. Life sucks and then you fucking die, you know.